Tervetuloa katselijat ja kuuntelijat. Tämä on Sponsoroinnin viikkokatsaus. Joka perjantai Sponsorointi ja tapahtumat ry nostaa LinkedInissä, Instagramissa ja Facebookissa esiin viikon mielenkiintoisimmat uutiset sponsoroinnin ja tapahtumien maailmasta. Tässä ohjelmassa me valitaan niistä sitten aina muutama hieman tarkempaan syyniin. Mä olen Joens Häkkinen, mukana menossa on tietenkin Laura Sandström. Tervetuloa mukaan, Laura. Kiitos paljon. Yes, ja sitten asiaan. Uusi vuosi ja edessä on taas tuore sponsoroinnin ja tapahtumien horisontti. Me katsotaan tänään totta kai tulevaisuuteen, mutta ensin mä haluaisin kysyä sulta, Laura, että minkälainen oli vuosi 2024 Spotin näkökulmasta? Ja laitetaan sen verran jännitystä hommaa, että kerro sekä hyvät että huonot uutiset. Aloitetaan niillä hyvillä asioilla. Minkälaisia hyviä juttuja tapahtui meidän maailmassa vuonna 2024? No hyviä asioita tapahtui se, että niin kuin Spotin näkökulmasta ennen kaikkea, että ihmiset on taas keksinyt, että verkostoituminen toimii. Me ollaan varmaan puhuttu siitä ennenkin näissä lähetyksissä, mutta se on ihan fakta, että verkostoituminen toimii ja sitä kautta ihmiset on löytänyt meidän tapahtumiin. Totta kai meidän sisällötkin on ollut ihan timanttisia, niin miksipä ei tulisi paikalle, mutta on ollut hieno huomata, että ihmiset rupeaa taas livenä käymään paikoissa. Sen lisäksi on tietysti tosi upeita sponsoroinnin toteutuksia nähty myös viime vuonna. No entäpä sitten haasteet? Minkälaisia haasteita me ollaan kohdattu tai ylipäätään sponsoroinnin ja tapahtumien maailma viime vuonna? No kyllä isoimman haasteen aiheuttaa valitettavasti tämä maailmantilanne ja taloustilanne koko aikaa. Talous Suomessa ei ole kovin hyvässä jamassa, yrityksille ei ole mennyt hyvin, joka tietysti näkyy sitten väistämättä siitä, että aletaan säästää, paitsi että monia yteitä ollaan nähty meidänkin alalla ja kaikilla muillakin aloilla, niin yritykset rupeaa säästämään myös markkinointikuluista ja sponsorointi usein sitten on yksi semmoinen, ja tapahtumien tekeminen myös semmoinen osakärsijä siinä, että raha on tiukassa, samaan aikaan kustannukset on kasvanut huimasti, veroja kiristetään ja nyt viimeisenä tuli nämä alvikorotukset ja muut voimaa, jotka ei tietenkään tapahtuma-alaa ja urheilukatsomoihin kauheasti varmasti ainakaan riemun kiljahduksia aiheuttaa, että entistä vaikeampaa saada ihmisiä taas liikkeelle. Joo. Jos sulla on sellainen, antaa sellainen, kun me lähdetään vuoteen 2025, niin onko sun mielestä yleisvire nytten? Keskitytäänkö tällä hetkellä niihin haasteisiin vai onko jotenkin horisontissa jotain sellaista valonkajua, että hei, kyllä tämä tästä kohta. Minkälainen mieliala sun mielestä vallitsee enemmän? No nyt on vähän vaikea ollut vielä ennustaa, millainen mieliala vallitsee. Mä toivon, että sellainen pieni valonpilkahdus, että tietty uusi vuosi, uudet budjetit, niin ainakin niin kuin neuvotteluita tuntuu olevan, että käydään. Ja ehkä ainakin tässä mun omassa kuplassa on näyttänyt siltä, että myös ihmiset on nyt työllistynyt uusiin duuneihin. Linkkari on näkynyt paljon avoinna olevia rekryjä, mutta sen lisäksi on monia ilouutisia tullut linkkariin, että ihmiset on saanut taas töitä, niin ne on semmoisia positiivisia valonpilkahduksia. Vähänhän sitä korkoakin on taidettu laskea, toivotaan, että se jollain aikavälillä vaikuttelee tänne Suomen talouteen ja saadaan tavallaan sellaista pientä valonpilkahdusta, mutta niin kuin, ei mitään kauhean isoa valoa ainakaan toistaiseksi on näkynyt, mutta ehkä se tässä vielä muuttuu. Joo, en tiedä, onko se sellainen inhimillinen, hyödyllinen vaisto aina tietyllä tavalla varsinkin tekijäihmisille, joita meidän ympäristössä pyörii paljon tekijäihmisiä, kovan luokan ammattilaisia, niin ehkä siinä on omassakin kuplassa kuitenkin aistin vielä sellaista positiivisuutta itse, että sellaista pragmaattista toiveikkuutta, että kyllä tämä tästä. Mutta kun me katsotaan sinne tulevaan, laitetaan katse vuoteen 2025, mitä ilmiöitä, Laura, me tarkkaillaan sponsoroinnin ja tapahtumien maailmassa vuonna 2025? No mähän teen tietysti eniten töitä siihen, että me saadaan mielenkiintoisia juttuja Spotille ja paljon oppeja ja muita välitettyä eteenpäin. Ja ollaan muun muassa tekemässä toukokuussa vähän semmoista kansainvälisempää seminaaria. Saadaan tuolta Lontoosta vieraita, mikä on tosi kivaa, mutta mitä mä mielenkiinnolla nyt seuraan, niin on tämä vuosia puhuttu arvosponsorointi. Tämähän ei ole mitenkään uusi juttu. Tästä on tosi paljon puhuttu, mutta alkaako se niin kuin konkretisoitumaan? Etenkin tuolla niin kuin sekä taiteen maailmassa puhutaan totta kai arvosponsoroinnista paljon ja on aiheuttanut paljon keskustelua
vaikka sponsoroitu taideteos, nyt joka oli museos, joka mekin nostettiin viikkonastoihin, mutta sen lisäksi niin urheilun puolella myös niin kuin on nähty, että yksittäiset urheilijatkin alkaa tekemään arvovalintoja. Esimerkiksi jalkapallon puolella, jos haluaa kaivella, niin löytää aika paljon sellaisia epäkohtia, että miten sponsorointi ja arvot sit todellisuudessa niin kuin kohtaa ja mitä sille tulee tapahtumaan. Ja sitten tietysti haastavia aikoja myös, koska rahaa on tiukassa kaiken aikaa, kuten sanoin, niin tavallaan kaikki sponsorit, mitä tulee, niin ehdottomasti halutaan ottaa varmasti vastaan, mutta sitten tulee näitä arvoristiriitoja, saattaa tulla. Mielenkiinnolla jäädään seuraamaan. Ajatteletko sä, että luen tuosta rivien välissä, että onko tämä se vuosi, kun vastuullisuus vihdoin muuttuu käytännön toiminnaksi, eikä vaan tällaisiksi nostoiksi ja lehdistötiedotteiksi? Joo, siis kyllä mä uskon, että vastuullisuus on noussut jo monessa paikassa käytännön toimenpiteeksi, mutta sitten vielä jonkun verran on sillä lailla, että vaikka tehdään arvoja, niin sitten taloudellisista syistä niitä ei ole aina kauhean vaikea kuitenkaan seurata tai toteuttaa, niin on sillä lailla mielenkiintoista nähdä, että mihin se menee. Se on mielenkiintoista. Mulla itselläni fokus on ehdottomasti kulttuurisponsoroinnissa. Niin kuin säkin tuossa viittasit, on jo tullut. Me taidettiin tehdä silloin kun puhuttiin kulttuurisponsoroinnista pidempään, niin se taisi olla ennen just tätä, kun sitten tuli tämä valokuvataiteen museo, onko se oli, jossa oli tämä sponsoroitu taideteos. Kuin tilauksesta tähän loppuvuoteen samalla, kun me on alettu keskustelemaan siitä enemmän. Mä kävin siellä kulttuurifoorumissa puhumassa. Kuin tilauksissa jotenkin tuntuu, että tähän aiheeseen on tullut hirveästi lisää virtaa näistä tapahtumista tässä ympäristössä. Että se oikeasti on jotenkin tullut näissä toimenpiteissä ja tällaisissa uutisissa niin oikeasti Pramille tosi isosti, joka kertoo mulle siitä, että ainakin sellainen ensimmäinen askel on otettu Suomessa ja se ensimmäinen askel on, voiko tästä puhua? Ja nyt tästä voi puhua ja sen takia mä itse seuraan sitä ja pyrin aktiivisesti löytämään myös tapoja, millä mä voin ja me voidaan tuoda sitä myös meidän tänne viestintään, sitä kulttuurisponsorointia. Mutta se on sellainen ilmiö, jota mä seuraan silmäkovana. Totta kai tässä on kysymyksessä useiden vuosien prosessi. Mikään näistä asioista ei tapahdu nopeasti, koska tosiaan me ollaan ihan äsken vielä oltu siinä tilanteessa, että tästä ei voinut edes puhua käytännössä julkisesti. On ja tulee varmasti aiheuttaa paljon keskustelua ja myös vastakkainasettelua ja muuta, mutta mun mielestä on äärimmäisen hyvä, että silloin kun myös media tarttuu, nyt muun muassa Yle keskusteli tästä kyseisestä keissistä, niin kauan kun mediakin rupeaa tästä keskustelemaan, niin se tarkoittaa, että keskusteluja pidetään pinnalla ja saadaan ehkä sitä kautta sitten niin kuin lisää näkemystä ja ajatusta. Ja Tiina on paljon sparraillut kulttuuriporukan kanssa myös, että siellä on paljon ajatuksia ja paljon oppia, joita me ihan varmasti toivon mukaan nähdään tänä vuonna enemmän. Jep. No, Spotin maailmassa tapahtuu koko ajan. Mitäs sellaisia tähän loppuun sä haluaisit nostaa meidän ajankohtaisissa tapahtumissa näin vuoden alkuun? No, meillä on tulossa tässä tammikuun lopussa mittaamiseen keskittyvä tuommoinen aamiaistapahtuma, mikä on äärimmäisen mielenkiintoista. Paljon meitäkin puhuttaa aika ajoin tämä mittaaminen. Sen lisäksi on tulossa paljon muita mielenkiintoisia juttuja, mutta yksi semmoinen tietysti meidän vuoden isoin juttu on Spot Awards, joka on 6.3. järjestetään Hotelli Presidentissä tuossa Helsingissä ja lipunmyynti käy kuumana 2 edellistä vuotta loppuun myytyä, joten jos haluat tulla verkostoitumaan alan ammattilaisten kanssa, siellä on niin kuin kovin kerma tästä alasta paikalla ja tapaa uusia ihmisiä ja kuulee, että millaisia juttuja viime vuonna on tehty, niin se on kyllä place to be. Näillä eväillä me lähdetään vuoteen 2025. On tosi hauska aloittaa se. Podcastissa käyntiin täällä meidän viestinnänkin puolella ja odotan innolla, mitä kaikkea sinä, Spot ja me saadaan aikaiseksi. Siinä oli tämänkertainen katsauksemme sponsoroinnin ja tapahtumien maailmaan. Näistä ja muista alan aiheista löytyy paljon lisää tietoa osoitteesta www.spot.fi. Kiitos katselijoille ja kuulijoille seurasta ja nähdään taas sponsorointi ja tapahtumat ry:n median parissa.